No niin, Erika, Emilia, ensimmäisen kerran tänä vuonna sitten Pafo Openin pääkentän hiekat on testattu. Miltä tuntui? Hiekka oli erittäin hyvä ja meillä oli just viime viikonloppuna SM-kisat, niin sanotaanko, että siellä oli vielä vähän parempi hiekka, että tämä jää kakkoseksi kuitenkin. 2 vuotta on aikaa siitä, kun samalla kentällä olitte. Mitä muistoja tosta? Hyvä oli, mutta meillä loppui kyllä turnaus vähän turhan lyhyet. Tehdään tänä vuonna vähän pitempi ja katsotaan, että saadaan mukava yleisö tänne. Ja kaikki meni hyvin ainakin viime vuonna tai edellisinä kertana ja toivottavasti tänäkin vuonna menee. Te olette kiertänyt kohta 10 vuotta World Tour, no vähän liioittelin. Mutta kuitenkin kohta 10 vuotta. Miltä tuntuu sitten pelata Suomessa? Ainahan se on kiva pelata kotona, että on kotiyleisö ja siinä saa niinku sen kolmannen pelaajan kentälle, kun sisäpallossa aina se 7. vai miten on, niin tuntuu kyllä kivalta pelata ja se parempi tsemppi ja hyvä fiilis. Kertokaa sitten rehellisesti, mitä nuo teidän pelikaverit on tästä Ahvenanmaan turnauksesta ollut mieltä, ketkä on täällä ollut ja millä mielillä he on tulossa tänne tänä viikolla? No ei mä ainakaan hirveitä haukkuja kuultu, mutta ne sanoi, että liian paljon lohta tarjolla ruokailussa, että se on ollut ehkä ongelma, mutta kyllä ne sanoi, että tosi hyvin siis liiankin hyvin toimi oikeastaan niin kuin ensimmäiseksi kerraksi. Kun tämä ensimmäisen kertaa järjestettiin Suomessa, niin liiankin hyvin toimi kaikki, että oli yllättyneitä suuri osa ja toivoo niin kuin entistä parempaa ja tänä vuonna se onkin parempi, että oli kyllä hyvää palautetta. Entä sitten teidän osalta tämä viikko suoraan pääsarjaan, miten se vaikuttaa valmistautumiseen? No tietenkin tultiin nyt aikaiset maanantaina ja 2 treenipäivää saadaan ennen kuin alkaa keskiviikkona pelit, että se on hyvä ja ehtii totutella tähän ilmastoon. Niin onko tässä ilmastossa jotain erikoista vai? On tässä, kun vähän tulee vettä silloin tälle, että ei sitä tiedä milloin se tiputtaa vettä ja tuulee ja nyt ei kyllä tuule, mutta tosin se tekee hyvää just tällainen niin kuin olla jo paikan päällä, kisafiilistä saadaan. Entä sitten se klassinen kysymys molemmilta vielä, että mitkä on odotukset? Joo, no kuten sanoin jo vähän aikaa sitten, että ainakin pidempi turnaus kuin edellisenä kertana, että saadaan useampia pelejä meidän kotiyleisölle. Ja no, jos nyt laitetaan vaikka kauhean paras sijoitus tälle turnaukseen, niin mikä ettei olisi mukava. Jatketaan samaan malliin kuin Norjaan jäätiin, että siellä oli ihan hyviä pelejä ja sitten nämä SM-kisoissa vielä oli ihan ok peli, että jatketaan samalla lailla. Onko koko suku ja kaikki kaverit tulossa katsomaan? Joo, kyllähän sitä on katsomassa ja poikaystävätkin.